Niin. Medium. Tää on siis medium. Kyllä. Hese kutsui mut tänne kokkailemaan. Mun piti itse asiassa ottaa noin ruoka-aineet mukaan ja kävin kaupasta hakemaan tommoset jauhelihapihviainekset. Ja no niin, katsotaan nyt mitä se Hese keksii. Ja tuolla on keittiö kuumana, niin mä lähden kävelemään portaita ylös. Mahtavaa, että tulit. Kiitos, kun tulit piipahtaa meidän keittiöön. Joo, kiva tulla ja mullahan on myös tuliaisia. No niinhän me vähän sovittiin. Eli idea oli se, että sä poimit raaka-aineita ja mä yritän keksiä sitten tässä jutteluomassa, että mitä me niistä voitaisiin tehdä. Kyllä, kyllä. Back to basics. Näistä tehdään tänään hyvää ruokaa. Se on tiesaa. Herneet. Tää oli yllätys, mutta itse asiassa hieno homma. Tää tulee heti mieleen, mihin me voidaan hyödyntää, mutta katsotaan ensin mitä muuta, niin voi olla, että mun suunnitelmat ei oikein toteutu sit. Ja totta kai tärkeä raaka-aine, eikä petä koskaan, peruna. Okei, todella basic, mutta todella hyvä. Tää kuuluu suurimpaan osaan meidän aterioista. Ja ihan ilman mielikuvitusta jauheliha. Ja totta kai makua ja kastike on niinku tärkeä, siihen vähän kermaa. Heti raksuttaa jo mielessä. Onko vielä jotain vai? On mun oma henkilökohtainen suosikki, sipuli. Okei, tällainen pikku ylläri. Kävisikö sulle sellainen juttu, että kun tämä maailma vähän muuttuu ja mekin ollaan sekasyöjiä tietyllä tavalla joka tapauksessa, niin vaihdettaisiin nämä eläinperäiset proteiinit pois ja korvattaisiin, ne tehtäisiin niinku se sama setti, mitä oltaisiin tehty näiden kanssa, niin vaihdettaisiin se, että jos me tämä kerma vaihdettaisiin tämmöiseen kaurapohjaiseen ruokakermaan, ja sitten toinen eläinperäinenhän tässä sun tuomassa setissä on sitten tämä jauheliha. Ja siihen mä ehdotan, että käytetään tämmöistä Naturlin kasvispohjasta pihviä, proteiinipihviä. Ja tästä me voitaisiin tehdä nyt vaikka niinku sipulipihvi, eli leikataan sipuli ohueksi, karamellisoidaan, paistetaan oikein hyvin toi pihvi ja kasataan siitä sitten sellainen niinku ikään kuin arkinen, mutta juhlavan näköinen juttu, mikä on helppoa tehdä. Eli sipulipihvi, perunamuussi ja vähän voissa paistettu herneitä. Kuulostaa hyvältä. No niin, lähdetään tekemään. Yes. Tässä samalla kun tehdään, niin olisi kiva vähän kuulla ja jutella siitä, että viimeksi kun me ollaan itse sun kanssa kokkailtu ja tavattu, niin silloin sä asuit Sveitsissä. Me tehtiin keittokirjaa siellä silloin, siitä on monta vuotta ja historia meillä on yhteinen niin kuin pitkä, mutta mitä tällä hetkellä? Sä oot nyt niin kuin muuttanut monen vuoden jälkeen Suomeen, niin onko täällä asuminen ja oleminen sellaista kuin se oli silloin ennen, vai onko tämä maailma paljon niin kuin muuttunut tuon kiekon ympärillä? Kotihan on Helsinki ja IFK ja Nordis ja tavallaan Helsinkihan on muuttunut paljon tässä vuosien aikana. Toki mä oon täällä aina kesät viettänyt ja muuta, mutta tää tuntuu aika kivalta just nyt. Tuntuu, että on ihan niinku unelma hommassa ja pitkästä aikaa sillä lailla kotona. Ja ainoa mikä on isosti meillä muuttunut, niin 4 lasta ja kaikki asuu nyt maailmalla. Että sillä lailla ollaan vaimon kanssa nyt 2 ja se on vähän kans uutta. Helsinki tarjoaa kyllä paljon kivoja kokemuksia myös. Sitten jos mennään tuohon, niin tietenkin kaikki me tiedetään sun historiaa ja miten sä oot pelaajaurallasi niin saavuttanut asioita, niin onko se ravinto myös muuttunut paljon, mitä ne kundit niin syö? Kyllä tässä on jonkunnäköinen sykli tavallaan sillä lailla tapahtunut. Että mä just mietin sitä, että kun mä oon itse ammattiareenoille noussut, sanotaanko 90-luvun alussa, niin silloin oli just tätä pastaa ja tankattiin ja hiilaриtankkausta ja sitten nyt ollaan tavallaan taas menty just sit tähän jopa niin kuin, että lihaa on vähennetty ja proteiini edelleen tarvitaan. Urheilijat tarvii totta kai niin kuin lihasten ja palautumiseen ja muuta, mutta kaikesta tiedetään koko ajan enemmän ja kyllä toi vegedietti niin koko ajan niin kuin urheilijoidenkin joukossa niin kasvaa ja kyllä mä niin kuin koen, että joukkueen valmentajana ja joukkueelle on tosi tärkeää ne niin kuin ruokailuhetket. Ne tuo energiaa tai sitten ne vie energiaa. Ja ruokahan tuo ihmisiä yhteen. Kyllä. Ja se oikeastaan tässä Naturlinkin tarinassa, minkä tuotteita tänään käytetään, niin yksi tärkeimpiä juttuja, että se maku säilyy. Tai että nämä tuotteet on kehittynyt niin paljon. Joo. Silloin kun mä aloitin ravintolauraa, niin kasvisruokaa, jos tuli seurue ja yksi oli kasvisruokailija, niin
lautaselle, kun oli 5 henkeä, niin sen pääruoka tuli, niin silloin oli 4 muun kasvislisäkkeet siinä. Kun ei osattu mitään muuta, silloin oli kaikkien muiden lautaselta jotain siinä. Kyllä. Ja nykyään se pystyy tekemään paljon. Ja se iso ero tulee sitten siinä, että nämä kasvipohjaisethan hajoaa sulla paljon helpommin. Tää on niinku kevyempi olo tulee siitä nopeasti. Niin sanotusti. Mutta mä käytän tän tänne pannulle, annetaan sen paistua hetki siinä. Sellaisen mä olisin halunnut sulta kysyä kans vielä, että mua aina kiinnostaa, niin mitkä yhtä ruokaa on vaikea sanoa, mikä on sun niinku lempiruoka? Sä oot matkustanut kanssa ja asunut ulkomailla paljon, mutta mikä on se, niinku se keittiösuunta? Onko se tuommoista raskaampaa? Joillain se on Aasia, jollain se on Meksiko, jotkut tykkää siitä. Säkin oot Floridassa pelannut. Siellähän on erilaista, meri ja ilmasto vaikuttaa. Kyllä kaikki ruokanehän mä oon ja kyllä olisi niinku vääryys sanoa, että yksi ainoa, mutta kyllä mulle sieltä San Joseesta ja sieltä Kaliforniasta niin niinku se semmoinen niinku meksikolainen ruoka on niinku jättänyt kyllä semmoisen jäljen, että sitä mä kaipaan monesti. Niin semmoinen autenttinen, missä on niinku tosi paljon fressi. limeä ja semmoista happoa. Kyllä, ja kaalia ja kalatakot ja tämmöiset. Niin kuin, nehän on törkeä hyviä. On, ja chiliä ja jalapenoja ja muut. Semmoinen niin kuin aito meksikolainen ja se on vähän fressimpi kuin tämmöinen Tex-Mex. Niin tässä kato, mä käänsin nyt tämän pihvin. Niin ihan samalla lailla tähän tulee tää tämmönen kullanruskea niinku hieno pinta. Samalla lailla. Eli tässäkään vaiheessa se ei vielä eroa niin paljon siitä jauhelihapihvistä. Ja nyt jos tässä tulisi joku yhtäkkiä tähän, kysyisi mitä te teette, onpa tähän sipulipihvi. Ei pommi varmasti reagoisi tähän. Ei kyllä. Eiks niin? Joo. Siksi just tässä ehkä tämmönen pieni keittiökikka on se, että aina kun sä paistat jotain tällaista, niin se, että sä välillä vähän glaseeraat sillä paahtuneella voilla, missä on se karamellisuus tietyllä tavalla, niin se mehukkuus säilyy siellä. Eli kun monihan tekee sen virheen, että vaikka jauhelihastakin kun puhutaan, niin kun sä paistat sen, niin ne antaa liikaa sieltä tulla sen ulos sen mehukkuuden. Jos sä teet tavallisen pihvin, niin sitähän ei ole rikottu sitä rakennetta, niin se mehukkuus pysyy siellä. Et siksi ihmiset ajattelee rafloiset pippuripihvi, wow. Koska himas kun ne tekee sen saman, niin ne ei saa sitä niinku mediumiksi, kun ne ei käytä uunissa niinku ravintoloissa ja muuta. Mutta jauhelihapihveissä varsinkin, niin se mehukkuus on ihan eri luokkaa. Jos sä vähän maltat antaa sille sitä niin sanottua keittiössä sanotaan rakkautta ja huomioon, niin samaa voi antaa kotona sille pihville. Ja nyt me tehdään kumminkin tässä ihan niinku perussafkaa. Just näin, kuulostaa ihan järkevältä ja näyttää erittäin hyvältä. Meillä alkaa olemaan tää pihvi niinku ready. Sen ei tarvi sen enempää sitä paistaa. Näin, mä annan tässä sille vielä vähän sen lämpöä, mutta en kaikkia kastikkeita, koska tästä tullaan tähän. Mitä me tehdään seuraavaksi? Me otetaan tää kerma täältä. Tässä tapauksessa tää kaurakerma. Eiks niin? Meillä on täällä ne kaikki maut jo olemassa. Me annetaan tänne sitä kermaa vähän. Me tehdään se suoraan tässä ja se tapahtuu tosi nopeasti. Tää kastikkeen syntyminen tässä. Oot sä vahvan suolan kundeja niin sanotusti vai kevyen suolan, että se on aina sellainen, mikä jakaa ihmisillä vähän makuja? No kyllä mä en oo suolan kanssa ikinä niin kuin sanotaan pihtailu, mutta siis se on ollut ehkä se aika, kun on niin kuin ollut niin paljon kulutusta ja hikoilua, mutta että ehkä vähän vähemmän nykyaikana. Joo. Mutta sä kumminkin huomaat sen, että jos sä syöt ruokaa, että jos se puuttuu sieltä. Joo, kyllä. Eli silloinhan sä aina etit siitä pöydältä sen mausteen. Tää on näin nopea. Meillä on soossi valmis tässä. Ainoa mitä me otetaan viesi pois päältä siinä kohdalla, mikä on tärkeää. Ja lopussa ei aikaisemmin, ettei se kitkeröidy. Me vedetään tässä vaiheessa sinne mustapippuri. Ja siinä meillä on niinku kermasoossi. Ja se mikä näissä hienoa näissä uusissa kermoissa on, niin kato, tää rakenne on silti ihan kuin sulla olisi pippurisoossi. Et jossain vaiheessa silloin kun näitä alus kehiteltiin, niin niistähän erottu se vesi. Että näissähän on vettä kumminkin paljon, kun siellä pitää olla joku, mistä se emulsio niin syntyy. Se on se juttu. Tässä meillä on muussi. Mä äsken soseutin sen ja lähdetään kasaan tätä annosta. Tää on keskelle muussi. Sitten meillä on toi sipuli tuolla, niin otetaan tässä välissä, nostetaan tää meidän paistama pihvi tuohon päälle, eiks niin? Noin. Sitten mitä me tarvitaan sinne vielä täältä, niin meillä on tää. Eli nyt sä näet, niin tää sipuli. Kyllä. Ja
tässä sama juttu. Rakkautta, miedommalla ja mahdollisimman pitkään. Se on se tärkeä. Ja sit moni tekee niin, että sä haluat kunnon sipulipihvin tehdä, tai vaikka maksan päälle laittaa aina paljon sipulia. Mutta monesti se virhe on se, että sitä tehdään liian vähän. Eli silloin sä et saa semmoista kunnon määrää siihen päälle, vaan sit, koska se menee niin paljon kasaan, niin kuin sä näet tässä. Joo, kyllä. Ja reilu sipuli, se on sunkin suosikki, niin kuin mun suosikki. Noin. Otetaan täältä. Sitten meillä on tää soossi. Eiks niin? Täältä. Ja tännehän me lisättiin mitään, tässä oli se paistoneste vaan. Kyllä. Ja otetaan pikkasen sitä tänne ympärille. Näin. Noin. Sitä ei tarvi olla paljon. Ja sen verran, että noin vaan vähän sulaa noin herneet tuohon rasvaan. Ja sitten heitetään niitä vaan tälle reunoille pikkasen. Ja saadaan se niinku pysymään freshinä toi annos. Jääks niin? Siinä ollaan hyvin sen näköisen, että sehän näyttää Joo. eiks niin ravintola-annokselta, mutta muutama komponentti täysin kotona tehtävissä ja muuta. Ole hyvä. Sitten on tää jännittävin kohta mun mielestä, että sä maistat tuotetta ja me katsotaan, että mikä on niinku lopputulos. Medium. Tää on siis medium. Kyllä. Kyllä tätä täytyy ottaa lisää. Erittäin hyvä. Joo. Ja tosiaan tommonen tuntuma on kans hyvä. Ilman muuta, hei, tää menee jatkoon. Elikkä oli oikeesti ihan hyvä. Oli. Okei. Oli. Tässä on ihan klassinen pannakotta. Ai että, mutta se on suosikki. Joo. mikä siinä on, niin ei siinä ole käytetty tavallista maitoa, vaan siinä on käytetty kauramaitoa, mistä se on tehnyt. Samalla lailla riisimaidosta sä voit sen tehdä. Eli jälleen kerran se eläinperäisyys, niin se voidaan jättää sieltä pois. Ja aina pitää olla joku pieni rapea siinä, murretaan vähän keksiä tuohon noin vielä päälle, koska silloin se makumaailma on niinku oikein. Aika nopea tommonen, hyvä. Kiitos. Ole hyvä ja maista siitä ja mä maistan kans, koska päivä on pitkä. Niin sä huomaat sen, että jälleen kerran jos sulle tämmönen tarjolla, et sä ois tiennyt sitä, että onko se tehty ei-eläinproteiinista, eläinperäisestä maidosta. Vai huomaisitko? En mitään, eikä mitään. Voi olla, että on jopa parempi kuin normimaito. Tää oli erittäin hyvä. Hei, kiitos Ville, kiitos kun tulit. Joo. Mukavaa aina kokkailla ja jutella näistä hommista ja tsemppii kauteen. Kiitos Ese, oli mukavaa ja nyt mä voin syödä varmaan ton loppuun asti. Ole hyvä. Kiitos. Mä siivoon keittiön.